Kuinka muokkasin tämän kuvan? Aloitetaanpa. Tässä RAW-tiedosto avattuna Lightroomissa iPadilläni. Kuvassa on paljon potentiaalia. Hyvä sommittelu, syvä terävyys ja miellyttävä pokee kauniilla ilta-auringon valolla. Halusin kuitenkin muuttaa kuvan valkotasapainoa paremmin iltavalaistusta vastaavaksi. Oho, siitä tuli ehkä vähän liian sininen. Säädetään sitä hieman maltillisemmaksi. Voimistan hieman oranssia sävyä. Aivan ihana tuo ilta-aurinko taustalla. Nyt joitain yleisiä säätöjä. Kontrastia, kirkkautta ja varjoja. Seuraavaksi kukan terävöittäminen, jotta se erottuisi paremmin. Laitan sormeni näytölle samalla kun liuutan maskausliukusäädintä. Tässä ei mielestäni tarvita kohinan vaimennusta. Seuraavaksi keskityn vielä lisää etumaiseen kukkaan käyttämällä kohteen valintaa. Poistan sivelin työkalulla tarpeettomat osat. Annan kukalle hieman lisää tekstuuria ja selkeyttä. Seuraavaksi käytän lineaarisia ja radiaalisia valintoja lisäämään kuvaan syvyyttä. Säädän muun muassa kontrastia ja lämpöä ja lisään utuisuutta yläkulmiin. Näin ohjaan katsojan silmää ja hienosäädän kuvan tunnelmaa entisestään. Tavallisen, hiukan ehkä jähmeän vinjetin sijaan luon mieluummin oman. Otan radial-työkalun, käännän sitä ja vähemmän hieman valoitusta reunoilta. Tämä terälehti on aivan liian kirkas. Korjaan sitä vähän. Valitsen ainoastaan tämän ylivaloittuneen terälehden siveltimellä ja lasken valoitusta tuolla tietyllä alueella. Viimeistelyä varten tarvitsen vielä yhden radial-työkalun. Tällä kertaa keskityn ainoastaan etumaiseen terälehteen. Lisään siihen vielä vähän tekstuuria, selkeyttä ja terävyyttä. Tähän onkin hyvä lopettaa, koska akkukin alkaa olla jo vähissä.